Kaikki tää on tehty ihan vaan sulle. En voi enempää sanoa kuinka rakas oot sä mulle. Muistan hyvin sen illan kun toisimme tutustuttiin. Silmästä silmään tanssittiin ja ihastuttiin. Sä olit niin kaunis, en voinut pistää vastaan. Suuteli sua, tunne oli aivan liian mahtava. Päätin että ton muijan aion itselleni viedä. Nyt on jo rakastunut, en sitä kiellä. On nyt tosi onnellinen kun sä oot mun. Sun ei tarvi mitä pelätä. Nyt kun mä oon sun ilman sua en jaksais herätä. Aamun uute sun takia herään aina tähän todellisuuteen. Jota ilman sua en millään jaksais tehdä. Sä oot mulle rakas, älä mee pois ethän. Lupan olla sulle vähellä kaiken mitä haluut. Ja ajattelen sua aina ennen kuin me nukkuu. Rakastan sua, mikään ei tuu sitä estää. Toivon että tää meidän juttu tulee kestää. Sä oot mulle rakas, eli tosi tärkeä. Mä lupaan etten tuu sulle koska paha tekee.